Demarivaltuutettu Husu Hussein suututti perussuomalaiset mauttomalla twiitillä. Pyytää nyt anteeksi. No, mitä se Husu nyt taas on sanonut? Selvitämme tänään. Husuhan on siis tunnetusti sanonut ennenkin aikamoisia asioita tämä SDP:n yksi edustaja. Ja siis katsotaan, onko hänen asiansa niin kuin oikeastaan kauhea vai onko hän sanonut jotain loukkaavaa. Selvitämme tänään Bloggarilta. Jos haluatte tilata ja nähdä kanavaa, niin tehkää se. Meikäläisellä, niin kuin huomaatte, ei ole tällä hetkellä videokamera eikä mikrofonia, koska olen matkoilla ja äänenlaatu on vähän huonompi. No, se ei toisaalta haittaa. Meikäläinen uutisoi siltäkin. Jatkamme huomenna taas normaalisti. Mutta näin, luetaan eteenpäin. Eli käytännössä mennään tähän uutiseen. Husu Hussein julkaisema twiitti pilkkasi perussuomalaisten kansanedustaja Sebastian Tynkkystä ja tämän puoliso. Aha, no tämähän se on. Persuja voi loukata, mutta jos sattuu samansukupuolisten suhteiden ihmiseen, niin sehän, voi olla, niin kuin, sehän on tässä nykyyhteiskunnassa varmaan suuri rikos. Eihän sitä saa tehdä. Sehän on niin kuin pahempi kuin melkein murha. Sehän on ihan kauhea juttu. Helsingin kaupunginvaltuutettu Husu Hussein julkaisi viikonloppuna twiitin, jossa hän kritisoi perussuomalaisia. Twiitissä oli kuva perussuomalaisista kuuluvista miehistä ja heidän puolisoistaan. Ymmärsinkö oikein? Eli perusmiehet saa ottaa ulkomaalaisen puolison, mutta suomalaiset naiset, jotka ottavat ulkomaalaisia miehiä puolisokseen, ovat mamu-patioja. Onko tässä mitään logiikkaa, Husu kirjoitti. Siis se ajatus, että en tiedä oikein mistä tämä siis tuli, eihän perussuomalaiset sinänsä ole sitä, että ottaa ulkomaalaisen miehen tai puolison. Siis kansallismielisyys ja sellainen, että okei, mennään oman kansan edun mukaan, niin siis sehän on siis asia tietenkin monimutkainen. Monet ihmiset ajattelee eri lailla, ehkä se on enemmänkin siitä, kuka ihminen yksittäin löytää. Tietenkin näin se on. Tekstin ohessahan on lisännyt kuvia 4 parista, näistä oli europarlamentti. Parlamentaarikko Teuvo Hakkarainen ja hänen hondurasilainen puolisonsa, toinen kansanedustaja Tynkkynen ja hänen Mosambikista kotoisin oleva puolisonsa. Jaha. Joo, siinä on kansainvälys, että Tynkkynen toi esille, että perussuomalaisten logoa oli muokattu kuvassa, jossa olivat hänen ja miesystävänsä. SDP:n valtuutettu, jossa minun poikaystävä, jaha. Sillä lailla. No siis mauttomuuksia satelee. Meikäläinenhän on siis nähnyt näitä ennenkin tältä Husulta ja Husu on tunnettu tästä asiasta. Ja asia on nyt niin, että silläkin on tämä nyrkki, eli käytännössä Black Lives Matter. Mikä on, onko se Suomessa niin kuin ajankohtana? Taitaa olla näiden mielestä. Perussuomalaisilta kovaa palautetta. Husseinin twiitti sai tylyn vastaanoton myös perussuomalaisilta. Twiittiä pidettiin muun muassa homofobisena. Kauheata. Siis katsotaan, eli ymmärsinkö oikein, niin persumiehet saavat olla ulkomaalaisen puolisen kantta, mutta suomalaisen naiset, jotka ottavat ulkomaalaisia miehenpuolisuuksia, ovat mamupatioja. Onko tässä mitään logiikkaa? No asiahan nyt on niin, ystävät hyvät, että kritisoin, siinähän ihmiset voivat tietenkin tuomita, jos ovat eri mieltä. Siis on, jos on ihmiset sitä mieltä, että maailman kauheimmin asioin sanottu, niin ihmiset voivat tietenkin sanoa siitä. Meikäläinen sinänsä, jos joku arvostelee jonkun puolisoita, niin siis onhan se sellainen, että se ei välttämättä politiikkaan liity niin hirveästi, koska siis henkilökohtainen, jos joku ihminen valitsee puolison, niin sehän on se niin kuin oma juttu ottaa minkä tapaisen puolison hyvänsä. Tietenkin yhteiskuntahan se on sellainen, että sen pitäisi mahdollisimman paljon tukea sellaisia avioliittoja, jotka ovat yhteiskunnalle hyödyllisiä. Sehän on siis ihan selvä ja yhteiskunnalle yksi hyödyllisin asia on se, että tulee perheitä, jos on lapsia ja ihmiset on onnellisia ynnä muuta. Mutta siis tietenkinhän voi, siis jos joku sanoo tällaisia asioita, niin voihan sitä tulla niin kuin paheksua ja alkaa tyrmistymään. Näinhän sitä on. Demarivaltuutettu heittää hassun hauskaa läppää. Kuva ei tykkää joukossa. Jaha. Eli mitäs tässä Jussi vastaa siihen? Demarivaltuutettu heittää hassun hauskaa läppää. Kuvaa tykkää. Asiahan nyt on niin, että tämä Husu on sanonut ennen todistettavasti tällaisia vähän niin kuin, jos nyt joku voisi sanoa, meikäläinen siis ei oikein tykkää käyttää sanaa, koska sitä on niin ylikäytetty, että se on menettänyt merkityksensä, mutta joku on puhunut, että kauheita rasistisia kommentteja ennen sanonut tämä Husu, ja hän on siis niin kuin joutunut niistäkin ennenkin median piikkiin, ja siis onhan siis näin, että tämä nykyinen poliittinen kenttä on sellainen, että sanot yhden väärän sanan niin kauheasti juttu sanottu. Eli en oikein sinänsä ymmärrä, ihmiset voi tietenkin mennä sekaisin. Meikäläinen sinänsä
niin kuin sanoin, se, että ihminen hankkii jonkun oman puolison, niin se on vähän niin kuin, tiedätkö, voi mennä vaikka, tiedätkö, tuollaisen aidan kulman kanssa leikkimään, en tiedä. Ja homman nimi on se, että se on loppujen lopuksi ihmisen oma päätös. Se, että yhteiskunta hyväksyy, mitä hyväksyy, niin se kyllä pitäisi olla ihan eri tietenkin asia, mutta kaihan sit voi loukkaantua. Ei mulla oikeastaan mitään muuta siinä sanomista. Sebastian Allin kohdalla logo, kertan kaikkiaan oksettavaa. Hän esimerkiksi julkaisunsa on pääministeri Sanna Marinin SDP Twitterissä. Sebastian Allin kohdalla logo oli todella inhottavaa kiusaamista, kertakaikkiaan oksentavaa. Siis asiahan on niin, että tämä Husu, mistä hän maasta on kotoisin, on käytännössä hyvin paljon sellainen, että siellä ei välttämättä näitä samansukupuolisen avioliittoja niin kuin hyväksytä, mikä tämä onko vähän somaliasta kotoisin, muistan oikein, niin siellä välttämättä ei ole niin sellaiset avoimet ajatukset niin kuin täällä, ja mahdollisesti Husu ehkä, Husulla on mahdollisesti tällaisia, niin kuin hän jakaa joitain näistä oman kulttuurinsa ajatuksista, ja tietenkin se riippuu tietenkin ihmisestä, on sielläkin vaikka minkälaisia ihmisiä, mutta yleensä nämä kulttuuriset asiat jäävät vähän niin kuin voivat jäädä päälle. Kansanedustaja Mari Rantanen totesi Husseen twiittistä olevan kauhea ja hirveä, voi hirveätä. Siis meikäläinen, siis homman nimi on se. Okei. Okay. Nykyään on se juttu, tämä on muuten hyvä asia puhua, siis nykyään on se juttu, että puhutaan, että kuka on russofobinen, kuka on suomifobinen, kuka on tämä niin kuin homofobinen, kaikki nämä foobiat, niin asia on nyt sellainen asia, että ihmisillä saa olla mielipiteitä. Ihmisen mielipiteet tietenkin saa arvostella, mutta siis sehän, että nämä puhuu sitä, että tämä on vähän ala-arvoinen, siitä voi mennä ihan toteen. Sitten se vaan, että asiat heitetään, että nyt tämä on homofoobinen. Ihmisillä on vaan se, että tämä koko postaus, mitä tämä Husu on tehnyt, se osoittaa sen, että niin kuin esimerkiksi jos siinä olisi ollut eri sukupuolten, eli käytännössä mies-nais-juttu, ja siitä ei olisi välttämättä syntynyt yhtään mitään, jos hän olisi sitä arvostellut. Sitten toisaalta joku voisi kysyä, minkä takia hän olisi arvostellut tällaista, mutta asiahan nyt vaan niin, että tämä samansukupuolisten arvostelu nykyisen kulttuuri-ilmapiirin alla on hyvin paljon käytännössä niin kuin poliittista itsemurhaa, koska se on käytännössä moraalinen hyvä, että tällaista tukee. Itse käytännössä en ole, kun ollut yhdessä vaiheessahan oli se, että nyt kaikkien pitää päästä samansukupuolisten kirkkohäihin ja muuta sellaista. Lopulta kävi ilmi, että kirkkohäihin menikin sitten vain 30 paria, eli 60 ihmistä koko Suomessa, ja sen takia koko Suomen laki muutettiin, että 60 ihmistä pääsi avioon kirkossa. Tässä on vaan sellaista vähän niin kuin sanotaanko hypetystä ja sellaista vähän niin kuin, että ehkä liikaa sanotaanko laitetaan joidenkin tietyn kansanryhmän mielipiteisiin, eikä välttämättä kuunnella sitä, niin kuin mikä se olisi ehkä se mahdollisesti oikein, niin kuin sellainen niin kuin totuudenpohjainen asia, että sekin, että tähän kiinnitetään ehkä liian huomiota, ainakin meikäläisen mielestä. Voitte olla siis, arvostelkaa toki, siis vaan saanhan minä välillä niitä miinustykkäyksiä sinne, ja se on ihan mukava. Homman nimi on se, että meikäläinen sinänsä, että joku arvostelee sitä, voi sanoa, että okei, sä oot tällainen, mutta se, että heitetään, että jos joku arvostelee vaikka sanotaanko avioliittoa, jota on siis nykyyhteiskunnassa voi arvostella avioliittoa ihan vapaasti, arvostella vaikka perheyksikköä ja tällaista, ja se pitää haastaa, ja siitä ei tule mitään ongelmaa, siitä ei tule mitään tällaista median myrskyä, mutta sitten jos haastaa miesparin tai naisparin, niin sehän on siis käytännössä maailman, sehän on siis itsemurha melkein, niin kun sä voisit hypätä melkein katolta, ja se on ihan sama asia siis poliittisessa ilmapiirissä. Ja siis onhan se, että tämän Husun mielipide hyvin paljon edustaa sitä, vaikka hän siis tietenkin pyysi anteeksi, niin kuin tässä lukee, se alkuperäinen mielipide, mikä hän sanoi, niin se edustaa paljon sitä, mitä muualla maailmassa on. Ja se me ollaan hyvin onnekkaita Suomessa, että tällaista käytännössä, siis niin kuin jossain maissa näitä ihmisiä heitetään katolta pois ja muuta kaikkea kauheata, niin asiahan on nyt niin, että me ollaan tosi onnekkaassa yhteiskunnassa siinä mielessä näiden ihmisten kannalta. Mutta siis samaan aikaan, tässä on niin monta ihmistä meni siihen, tietenkin jos se on siis niin kuin nämä sanoivat, että tässä on joku ihme, takamuksen kuva siihen liitteen vieressä, niin se kertoo siitä, mitä se ajattelee siitä. Niin ymmärrän sen kyllä, että ihmiset sanoo, että on mautonta, vähän niin kuin sinänsä kiusaaminen, se on käytännössä ihmisen mielipide, ei se sinänsä niin kuin nyt kauheasti syrjii jotain ihmisluokkaa, koska jos joku ihminen on syrjitty, niin käytännössä kaikki Sanna Antikaiset ja
Halla-ahot ja kaikki muut menisi yhtenä miehenä kiusaamaan. Siis sehän syrjitty ihminen on sellainen, jolla ei ole ketään puolustamista, mutta tässä näyttää, että käytännössä näiden tukemisen tuli aika monta ihmistä, joka on toisaalta siis ihan mielenkiintoista nähdä, että näin on. Siis tämä on se juttu myös, mitä mä oon siis samaa mieltä tämän, mitä hän tässä sanoo. Abraham Husu Hussein sanoi, että ei ole homoja tuomitsemassa, mutta en tykkää siitä, että menevät markkinoimaan, kertomaan. Tämä on siis mielipidejuttuja siitä, että tässä lukee, että varmaan johtuu, että tarkoittanut kirjoittamasi aiemmin. Asiahan on nyt niin, että se on käytännössä niin kuin poliittinen kanta, että sanoo näin. Ja minä kyllä olen sanonut, että olen ollut kouluissa itse, ja sinne kun on tullut tällaisia, sanotaanko, strippiklubi-ihmisiä käytännössä, jotka niin kuin käytännössä kertoo satutunteja ilman vaatteita, niin tällaisia ihmisiä on tullut käytännössä meikäläisinkin kouluun kertomaan, kuinka ihmeellistä se on. Ja asia on nyt vaan niin, että näin se on. Tämä on siis ihan hyvä kanta, ja se, että joku, että tämä Husu mainitsee siitä, niin on ihan, se on käytännössä niin kuin sallittua, ei se laki kiellä sitä, ainakaan vielä. Mutta siis hän poisti julkaisun, siis se oli hirveä kova isku, nähän siis koko Iltalehti-artikkeli on hyvin paljon sitä Husun mielipidettä vastaan. Ja siis siinähän mielessä, että jos mennään moraaliposeeraamisen ja tällaisen tiellä, niin ymmärrän sen toki. Jos joku ilmaisee mielipiteensä, niin kuin tässä uutisessa käytännössä selville, että jos joku ilmaisee mielipiteensä, että hän ei välttämättä ole näiden samansukupuolisten avioliittojen puolella, niin hän voi käytännössä niin kuin joutua vähän haikalaan paikkaan. Se on. En tiedä, mitä olette itse mieltä, mutta meikäläinen on kyllä sitä mieltä, että ihminen saa vapaasti ilmasta, tietenkin vastakaikua saa tulla ja tietenkin vastalauseita saa tulla. Kiusaamiseksi en sinänsä sanoisi. Siis politiikka on politiikkaa ja ihmisten pitäisi toisaalta meikäläisen mielestä, siis vaikka minkälainen arvostelu, niin meikäläinenkin välillä saa vaikka minkälaisia kommentteja, niin kyllähän se pitää kestää. Näin se on. Tietenkin laittomuuksia ei hyväksytä, mutta meikäläisen ymmärryksen mukaan tämä Husun twiitti niin ei ollut sinänsä laiton. Käytännössä vaan vertaili näitä eri näitä pareja. Mutta sepä siinä, en halua edes ajatella oikeastaan tätä sinänsä niin paljon, koska meikäläinen ei oikeastaan tällaisesta twiittijutusta välitä. Ainoa asia, mistä mä oikeastaan välitän sinänsä, on sellainen, että meneekö tämä tällaiseksi, että toista näitä tällaiset, käytännössä saman sukupuolisia pareja ei saa arvostella. Tulee hirveä myrsky ja kaikki hyökkää kimppuun. Ja sinänsä, niin kun puhutaan, että Sebastiata syrjittiin, joka siis tietenkin, minusta se on kuitenkin mauton, mitä tämä Husu teki, mutta samaan aikaan, kun puhutaan syrjityistä, niin käytännössähän koko media hyökkäsi tämän Husun kimppuun. Niin en ole käytännössä suvun kanssa paljon samaa mieltä, kun hän on tuollainen antifanyrkki siellä ja muuta, mutta mitä olette mieltä? Onko meikäläisen ajatukset täysin vääräoppisia? Pitääkö minutkin heittää jonnekin tuomion koloon vai onko tässä jotain perää? Mutta ei, Luukkarinen jatkaa. Joo, mä huomenna hankin taas kameran. Meikäläisillä ei ollut hyvää mikkiäkään eikä mitään, mutta ei. Kaikkea hyvää teikäläisille.